Moikka moi! Tervetuloa tämän videon pariin. Tässä on tulossa taas tällainen viikkokatsaus ja tänään ollaan semmoisessa päivässä kuin 3.3. Ja ajallisesti tämä on 3.–9.3. Mutta mahdollisesti nämä energiat on semmoiset, mitkä on niinku, ei pysty lukitsemaan täysin just tähän viikkoon, vaan saattaa olla, että nämä tuleekin sitten hetken päästä tai sä oot just kokenut jotain tällaista. Mutta ajatus on, että nyt ollaan tässä maaliskuun alussa ja tosiaan minkälaista opastusta ja ohjausta ja sellaista peilausta voidaan saada näiden korttien kautta ja tietenkin myös mun oman intuition kautta tähän hetkeen. Astrologisesti meillä on nyt Merkurius siirtynyt varjoalueelle jo ja sitten on Venus lähtenyt just perääntymään. Eli alkaa olla tällaista sisäänpäin kääntynyttä aikaa. Saattaa olla, että nousee menneisyyden teemoja asioita. Ehkä erityisesti ihmissuhteisiin liittyen, nyt kun se Venus tosiaan jo perääntyy. Sellaista, mikä on kesken, niin sellaista saatetaan päätökseen, jos sallit vain. Eli ei välttämättä tarkoita sitä, että sulle nyt nostetaan fyysisesti joku ihminen tähän näin, vaan että sen ihmisen kautta sulla saattaa nousta jotain niin kuin, siis yhtäkkiä tyhjästä ajatuksia, muistoja tai unien kautta. Unien kautta on tosi helppo puhdistaa energioita tai meidän niin kuin korkein minä, se korkeampi itse pystyy paljon tehokkaammin työskentelemään, kun me ollaan unessa, koska meidän mieli ei pääse blokkaamaan. Ja niin, että tämä on hyvää tällaista tarkastelun aikaa ja vaikka voi olla, että tässä ei fyysisesti tapahdu sellaista, tai että susta tuntuisi, että tässä ei niinku tapahdu eteenpäin menemistä, että kun niinku päätellään jotain vanhoja solmuja, niin se siis erityisesti just auttaa siihen eteenpäin menemiseen, että tosi tärkeää aikaa on. Ja tosiaan ollaan vielä saattelemassa astrologista vuottakin loppuun ja kalojen aika auttaa meitä myös niin kuin siinä sellaisessa syväsukeltamisessa ja tunteiden kohtaamisessa. Mutta myös unelmoinnissa ja sellaisessa että voidaan niin kuin nähdä asioita myös sieltä suuremmasta perspektiivistä, mitä mun mielestä niin kuin näissä korteissakin jo nousee tosi vahvasti sellaista jotenkin niin kuin universaalia ymmärrystä ja sitä kautta sitten irti päästämistä. Mutta mennään kortteihin. Eli halusin ottaa tähän tällaiset kelttiläiset tarotit. Ja sitten mulla on pari voimaeläinkorttia ja sitten myös tästä Native Spirit Pakasta pari korttia. Jotenkin tämmönen niin kuin luontoyhteys ja shamanismi tuntuu niin kuin tässä hetkessä kutsuvan, että enemmän sitä niin kuin maata kohti. Ja joo, mut siis aivan niin kuin upeita kortteja tuli tänne. Suurta arkanaa, tämmönen kortti kuin shamaani. Tämähän on siis maagikko. Tämä on tietäjä. Tietäjän polulla varmasti moni on, jota näitäkin videoita ja tulkintoja katsoo. Se on vähän semmoinen erakkopolku ja se on monesti myös tosi syväluotaava matka. Ei mikään helppo matka. Joutuu kohtaamaan matkan varrella kaiken näköistä ja niiden kautta sitten kasvaa niin kuin siihen tietäjyyteen, eli siis siihen, joka sinä aidosti olet ja avaudut sille viisaudelle, joka sun sisällä
on. Nyt itse asiassa vasta ekaa kertaa huomaan, että tässä kortissa on siis tämmönen niinku karhu täällä jotenkin niinku suojelemassa, ja sitten tämä karhu on täällä uudestaankin. Eli jotenkin niin, ja sitten nousee vahvasti myös tämä suomalaisuus, suomalaiset juuret, jotain mitä meidän genetiikassa on, jotain tosi vahvaa, syvää parantajuutta ja viisautta, ja nousee myös se, että meiltä on pidetty piilossa se, koska se voima on niin valtava ja se niin kuin parantajan kyky meissä on niin suuri, ja on aika nyt avautua sille, ja meidän tulee muistaa se, ja me saadaan näissä hetkissä nyt alkaa muistamaan ja kokemaan sitä meidän omaa potentiaalia. Ja silloin kun me ollaan tässä meidän omassa energiassa ja yhteydessä just siihen meidän genetiikkaa ja meidän omaan sieluun ja sitä kautta meidän genetiikkaa ja veriperimä on ilmeisesti aika sama asia, mutta semmonenkin nousee. Mutta joka tapauksessa siihen kaikkeen, mitä me ollaan saatu kokea ja kuinka paljon me ollaan saatu oppia jotenkin avaimia tähän meidän polkuun, niin me ollaan tosi pysäyttämättömiä ja meitä ei voi mitenkään päin kontrolloida eikä hallita. Ja niin myös tässä tulee semmoinen uskallus elää sitä omaa elämää ja niin kuin tehdä omia juttuja. Perinteisessä tarotissahan tämä on just maagikko, ja siinä niin kuin sulle annetaan mahdollisuus, lahja ja kyky luoda ja mihin sinä sitä energiaa käytät. Että meillä on myös suuri vastuu siitä meidän energiasta. Ja sitten täällä on narri. Jotenkin niin kuin musta tuntuu, että tämä on ihan kulman takana tämä narri-energia. Ja tämä on myös, toki tämä on myös jo tässä, koska tämä korttikin on tässä. Ja tähän aikaan pyysin kortit, mutta tuntuu, että tämä on vielä tässä, että tämä jotenkin tämä valmistautuu lähtemään liikkeelle. Ja toki mikään kiire ei ole, mutta tuntuu, että jotkut on tönöttänyt tässä jo ihan riittämiin, ja tämäkin, että vaikka nyt planeetat perääntyy, niin ei se tarkoita sitä, että me ei voitaisi toimia. Se tarkoittaa ehkä enemmänkin just sitä, että meillä on mahdollisuus nyt todella kuulla sitä omaa sisintä, ja että me ei kerta kaikkiaan pystytä toimimaan tai etenemään sellaiseen suuntaan, joka ei sieltä sydämestä tunnu oikealta. Mutta se, mikä sulle tässä hetkessä resonoi, niin anna mennä, että ei sun tarvi ootella. Eikä musta tuntuu, että jotkut oottaa vähän sellaista vahvistusta ja varmistusta ja sellaista potkaisua, että joo, että nyt meet ja nyt on aika. Että sellaista ei välttämättä ole tulossa, vaan että nyt on semmoisen rohkeuden loikan aika. Ja täällä on tämmöinen sateenkaari. Sateenkaaren päässä on aarre, ja sä et vielä välttämättä tiedä, että missä se on. Mut joo, niin kuulostelee itse, että missä kohtaa tätä narrin valmiustilaa sinä oot, että onko odoteltu ja riittämiin, ja olisiko todella aika nyt vaan toimia sieltä sisäisestä ohjauksesta käsin ja sellaisesta nousta sellaiseen omaan itsevarmuuteen ja lopettaa myös semmoinen, että mitä jos
no mitä jos? Ja mikä on pahinta, mitä voi tapahtua? Mikä on pahinta, mitä voi tapahtua ja mikä loppupeleissä sitten jää vaivaamaan enemmän se, että en uskaltanut, enkä toiminut, enkä kokeillut, vai se, että no oho, tää ei nyt tuottanut eikä kantanut tulosta tai sinne, minne mun ajatus oli, mutta johonkin seuraavaan pisteeseen se sua jo kuljettaa. Et aina me kuitenkin edetään, vaikka mieli sanoisi, että nyt taas niin kuin epäonnistuin tai näin. Joo, mun mielestä tämä kivien kuningatar, eli tämä on siis lanttien kuningatar, karhu, niin ohjaa myös sellaiseen itsevarmuuteen ja että niin kuin pystyy toimimaan sieltä sisäisestä turvasta käsin. Mua kutsuu lukea tämän kortin viesti. Mutta tämän pakan pohjalle jäi siis eteenpäin siirtyminen. No, ja on aika luopua jostakin, päästää irti. Täällä on täysikuu. Tämä voi nyt olla myös niin kuin tuleva täysikuu, mikä on siis astrologisen vuoden viimeinen täysikuu, milloin on niin kuin erityisesti sellaista klousaamista ja tiettyjen asioiden taakse jättämistä. Täällä voi olla sellaista haikeutta tässä energiassa ja sellaista hyvästelyä, hyvästit energiaa. Voi liittyä myös tähän Venuksen perääntymiseen tai että se voi nostaa just sellaista energiakäsittelyn, mikä on aika jättää taakse. Mutta joo, eteenpäin menemistä ja sellaiseen rauhallisempaan energiaan liikkumista. Eli katsotaan toi Queen of Stones. Tämä kortti kertoo, että rikkaus ja runsaus ympäröi sinua. Tällainen runsaus tekee sinut suosituksi monien kanssa. Monet on riippuvaisia sinusta ja sun luonnollinen sensuaalisuus tekee sinusta vetovoimaisen. Tämmöinen antelias asenne avaa ovia moneen suuntaan. Jos tämä tarkoittaa henkilöä sun elämässä, niin tämä on käytännöllinen ja tämmöinen ihminen, jonka luokse on helppo mennä. Tässä voi olla just tällaista niin kuin vauraus- ja luksusenergiaa, mutta voi myös olla yhtä lailla, että tämä henkilö arvostaa sellaista yksinkertaisuutta ja simplicity. Ystävänä hän on lojaali ja joo. Sitten jos tämä edustaa jotain aspektia tai prosessia sun elämässä, niin opettelet hoitamaan asioita viisaasti, ymmärrät asioiden merkityksen ja arvon. Ole varovainen, että et hukkaa sun resursseja tai että et niin kuin tuhlaa niitä. Perheen asettaminen etusijalle, oikean ja väärän ymmärtäminen. Sitten kysymys on, että miten voit parhaiten edistää hyvinvointiasi. Miten voit ja missä sun tulisi tehdä tilaa hoivataksesi itseäsi tai muuta? Mitä sun tulee säilyä tai mistä sun tulee enemmän pitää huolta?
mulla on ollut nyt tässä tosiaan raskausaikana nämä omat rauta-arvot niin on tosiaan laskenut ja mulla on nyt ollut varmaan 1,5 viikkoa sellaista väsymystä ja uupumusta. Ja sitten olen miettinyt just näitä tulkintojakin, että no olen pystynyt priorisoimaan niin kuin enemmän nyt. Ja aikaisemmin mulla oli jotenkin tosi tärkeää, että mä saan tehtyä aina uuden kuun tulkinnan ja täyden kuun tulkinnan ja näin, niin nyt on pitänyt kyllä siis luopua. Tai että asettaa niin kuin täysi vapaaehtoisuus itselle tämän kanavan suhteen, näiden tulkintojen suhteen. Ja jotenkin niin kuin myös vielä entistä enemmän vaan tehdä tilaa sille niin kuin aikatauluttomuudelle, elää päivä kerrallaan. Työt on hoidettava ja tietenkin siinäkin nyt tulee sitten kuulostella sellaista, että jos fyysisesti vaikka kunto romahtaisi, että siinä olisi niin kuin vaikka vauvakin jo riskissä, niin sitten homma pitäisi laittaa seis, mutta se on tosi jännä, koska kun sanotaan myös, että vielä joku oli laittanut kommenttiakin mun edelliseen videoon, että raskausaikana väsymys on ihan normaalia, niin semmoinen ajatus, että niinku ihan normaalia oleva epätasapainotila, niin mun mielestä se ei ole normaalia. Eli kaikki aina kertoo jostakin ja mun tulee just kuunnella itseäni siinä, että niinku aiheutanko mä itse itselleni vaikka lisää sitä väsymystä, mistä me voin vielä karsia. Ja ehkä ne työt on sitten niinku viimeiset, mistä sitä sitten tulee karsittua, koska sitä ajattelee tätä taloudellista turvaa ja semmoista. Mutta on siis karsinut ja niin kuin jo viimeisen tässä 0,5 vuoden aikana, niin kun tämä on aika sisäänpäin kääntyvä matka, tämä raskausmatka, niin kun sosiaaliset suhteet ja näkemiset ne menee täysin niin kuin sillä fiiliksellä, mikä mulla on, ja jotenkin hyvin niin kuin vaikea sopia mitään. Ja sitten jotenkin toi työ uuvuttaa nyt enemmän kuin aikaisemmin. Mutta niin just se, niin kuin, se hyvinvointi, fyysinen hyvinvointi, henkinen hyvinvointi, että meidän tulee ensin asettaa se niin kuin pelastusrengas tai pitää huolta itsestään ja sitten sieltä käsin voidaan vasta sitten auttaa muita. Ja joo, on tulossa ehkä jotain muutoksia myös, tai ollaan Eetun kanssa keskusteltu, siis mun kumppanin kanssa, koska mun mielestä hänen tulisi astua enemmän tämän henkiseen tehtäväänsä, niin että olisi niin kuin, että mun olisi aika levätä ja hänen tulisi astua näkyväksi. Niin katsotaan milloin me saadaan tehtyä yhteinen video, että hän alkaisi niin kuin myös enemmän hoitaa omaa tonttia niin sanotusti tällä omalla sielun matkallaan ja tässä meidän yhteisessä matkassa, koska koen, että jossain kohtaa me tehdään sitten enemmän yhdessä, mutta mua selkeästi ohjataan nyt niin kuin hoivaamaan itseä ja jotenkin tähän niin kuin vauvakeskeisyyteen ja eikä sieltä käsin sitten taas tuun antamaan jotain omaa oppimaani. Mut joo. Täällä on nyt voimaeläimenä tuli lisko. Keskity tai niin kuin, anna huomiota sun unelmille ja visioille. Tämä sopii minusta tosi hyvin tähän kalojen aikaan. Ja tämä sopii mun mielestä myös tosi hyvin tähän Venuksen perääntymisen aikaan, koska Venus edustaa myös niitä meidän arvoja, mikä meidän sydämelle on tärkeää ja että me tehdään sitä, mikä meitä
innostuttaa, mistä me oikeasti nautitaan. Me sallitaan sellaisia asioita meidän elämään, me tehdään tilaa niille asioille meidän elämässä, mistä me saadaan oikeasti jotain. Ja joskus se vaatii kyllä sellaista niinku energioiden ja asioiden siivoamista fyysisestä elämästä. Ja tosi hyvä täysikuu, mikä meillä tulee täysikuun neitsyössä, on just siihen, että me niinku konkreettisesti tehdään tilaa, me putsataan nurkkia, me pistetään asioita järjestykseen, me organisoidaan meidän elämää sieltä meidän niinku hyvinvoinnista katsoen. Sellainen niinku terveys ja hyvinvointi on myös sitä neitsyt energiaa. Täysikuuhan on muistaakseni 14. päivä, eli sitten vasta viikon päästä, mutta kuitenkin. Sitten täällä on kirahvi näkökyky. Olet kykenevä näkemään, mitä sulla on tulossa tulevaisuudessa. Joo, mulla tuli nyt jotenkin totaalinen jäätyminen varmaan, koska itse ajattelen, että en siis näe. En tiedä yhtään. Ja toisaalta mulla on myös semmoinen, että en halua tietää. Toki siis tiedän nyt jotain. Tiedän, että on lapsi tulossa ja suurin piirtein mitä niin kuin vaikka ensimmäinen vauvavuosi tulisi pitää sisällä. Että tällaista aika paljon sitä maidon tuoksua ja vauvan puklua ja vaippojen vaihtoa. Mutta mitä sen jälkeen, niin en tiedä. Ja se välillä tuo myös sellaista ehkä turvattomuutta, koska mieli haluaisi tietää. Enemmän ehkä koen, että sen sijaan, että tiedetään niitä niin kuin sitä tarkkaa polkua ja niitä fyysisiä asioita, että me jotenkin keskitytään siihen, että me luotetaan, että meille tulee se kaikki hyvä, mitä me toivotaan ja ansaitaan, ja että me ollaan itse avoimia sille. Ja just ehkä myös tulee taas tähän se, että me ei olla liian buukattuja tässä meidän nykyisessä elämässä. Että meillä on oikeasti mahdollisuus muuttaa sitä suuntaa, tehdä tilaa. Siis monesti meidän unelmat, me halutaan niitä kovasti, mutta sitten, että miten ne niinku toimis meidän tässä nykyisessä elämässä, niin ne ei välttämättä toimisi ollenkaan. Eli meidän pitäisi luopua isosti jostakin, jotta me voidaan vastaanottaa sitä, mikä siellä tulevassa on. Niin se, että me ollaan avoimia vastaanottamaan, että me ollaan avoimia muutokselle ja että me luotetaan siihen hyvään ja että me niin kuin enemmänkin keskitytään siihen, että minkälaisia tunteita me halutaan tuntea ja minkälaisessa niin kuin tunnetilassa me halutaan elää ja myös, että mitä se vaatii siltä ympäristöltä ja meiltä, että me tultaisiin olemaan sellaisessa tunnetilassa. Mutta voidaan katsoa vielä, että mitä tämä kortti ihan itsessään haluaa tässä kertoa. On niin helppoa pitää nenää kiinni siinä, mikä on sulla just tässä edessä. Tämä on erityisen totta silloin, kun maailma vaatii sulta paljon, eikä sulla ole aikaa pysähtyä ja tarkastella, minne olet menossa sen kaiken kanssa. Tämmöinen harhaluulo siitä, että on kauhea kiire, niin estää sua katsomasta eteenpäin ja ottamasta aikaa katsoaksesi sitä tulevaa ja nähdäksesi seuraamuksia sun tämänhetkisistä valinnoista ja teoista.
kyllä on hyvä elää tässä hetkessä, mutta samaan aikaan voi olla yhtä tärkeää nähdä, mitä on edessäpäin ja niin kuin nostaa sitä katsetta myös sinne tulevaan. Kukaan ei osaa ennustaa tulevaa niin kuin täysin varmuudella, mutta tässä hetkessä sinä voit nähdä suurella selkeydellä, mitä on edessäpäin. Joten pysähdy hetkeksi ja katso eteenpäin, mitä näet, mitä haluat nähdä. Joo, tässä mulle just nousee se että niinku just sellaista rehellistä tarkastelua siitä meidän omasta tekemisestä ja siitä, että me otetaan vastuu, että mihin niinku, ja jos me jatketaan näin ja tällä tavalla, että mihin se tulee meidät johtamaan, että onko mahdollista, että se oikeasti johtaa meidät sinne meidän unelmaa kohti, vai täytyisikö meidän ehkä niin kuin karsia elämästä jotain pois tai tehdä toisenlaisia valintoja jo tässä kohtaa, että se meidän toiveiden täyttymys ja semmoinen niin kuin sydäntä resonoiva elämänlaatu olisi lähempänä. Täällä on Eagle Medicine, mun mielestä tämäkin niinku kertoo sellaisesta suuremmasta näkökyvystä katsoa tarkemmin ja laajemmin ja että me pystytään just jotenkin kaikella niin kuin rehellisyydellä, mutta myös sillä rakkaudella ja myötätunnolla katsomaan itseämme ja meidän elämää. Täällä on suuri jotenkin niinku semmoinen tila, näkökyky, minkä tässä aistii tässä energiassa semmoinen, ja se potentiaali ja se jotenkin semmoinen laajentumisen energia, että on mahdollista tehdä niin kuin suuriakin muutoksia, jos vain uskaltaa. Monesti kyse on siitä meidän omasta uskaltamattomuudesta tai siitä mukavuushaluisuudesta. Sitten täällä on myös luonnon henget. Tuntuu, että tämä tuli tähän tosiaan jotenkin vielä niin kuin maadottamaan ja myös tuomaan sitä sellaista keveyttä ja ilmavuutta, puhdistusta, maadottavaa energiaa. Mä tuossa äsken, mulla on toi kosikello tässä, jotenkin siitä niin kuin mulle tuli mieleen myös nämä luonnon henget tosta. Mun mielestä toi on toi maa. Onkohan tää maa? On. Tää on maa-elementti. Ehkä me soitan tätä vähän sen tähän loppuun. Mut joo. Mä luulen, että tää on nyt tässä. Ja jatketaan seuraavan videon parissa sitten kun aika on. Kiitos, kiitos, kiitos.